Kisa vai nuo. Paitsi tuot. Ja nyt pelkkä vaan. Kyllä väsikkää. Joo. Joku muukin toivon sitä, ehkä vaan mietin. Ihan nappia, mä enää kuule. 1, 2, 1, 2. Elikkä otetaan Juha Kallio. Lasku tässä nopeasti pisteet, eli tässä on 3 tälle kaudelle. Joo, no on se 4 parempi. Se on huomattavasti parempi, eli ei voi muuta kuin onnitella. Mitenkä sun kausi tässä jatkuu eteenpäin? No varmaan toi Viro ehkä käy vaan ajaa vielä ja ei varmaan sen kummin. Maksetaan velkoja pois. Se on miehen toimintaa se, niitä pitää joskus maksaa. Tuolla tämän päivänä kisa muuten kommentit, käy tuossa hurjaakin taistella Walter Patrisen kanssa pitkän aikaa. Joo, siinä olisi ollut ehkä mahdollisuuksia vielä haastaa, mutta